täällä. Se on täällä. Se on täällä. Te tulitte. Sittenkin. Olen odottanut teitä 4 vuotta. Ja vihdoin. Maljat käsissänne. Juokaanen. No, juokaa. Juokaa! Hyvä. Aha. Olettekin jo syöneet. Toivottavasti maistui. Myrkyn vaikutus pitäisi alkaa muutaman tunnin kuluttua. Muistakaa myös nauttia puolia, niin että myrkky vaikuttaa teihin vielä paremmin. Te luulette, että pääsette elävänä täältä ulos. Tulkaa vain. Tällä kertaa ei ole pakotietä. Olette talon vankeja. Minun vankeja. Pahimmat painajaisenne käyvät toteen tänä iltana. Ja muistakaa, kaikki lentelyitsijät ja turhanpäiväiset kiukuttelijat suljetaan arkkuun elävältä. Käyttäkää jäljellä oleva aikanne hyvin. Tarkkailen teitä. Halloween on alkanut.